Niin. Mennään ihan eri tahdissa. Ei se haittaa. Sä lähdet seikkailemaan, pääsit soimaan. En mä tiedä, mulla ei oo mitään luottamusta tähän omaan tekemiseen. Miksi tuntuu, että sä tulet lähemmäs? Tulet mä lähemmäs. Minä nauratin, kun mä johon. Niin. Koota kuuluvan. Oikeesti musta tuntuu, että mä liikun nyt eteenpäin kauheesti. Ootko sä kun 4? En. Oho! Mulla tuli maton reunamassa. Niin tuli mullakin. Mä teen taktiseen, mä lähden taaksepäin. No niin, aika.